taiteesta puhuessa tuppaa olemaan monennäköisiä näkemyksiä siitä, että mikä on taiteilijan suhde taiteeseen. Osa näkee, että taiteilija on joku tämmöinen yksilön ero, jonka näkemys jollain tavalla heijastuu tähän taideteokseen, ja tällöin tämä tekijä on se, joka määrää, että mikä on tämä perimmäinen tarkoitus tässä taideteoksessa. Ja tässä näkökulmassa me aletaan päätymään aika nopeasti siihen, että meillä on yksilö, joka viestii, ja silloin me ryhdytään miettimään kontekstejä hyvinkin tarkasti. Toista pääsääntöä voisi olla se, että jos me löydetään joku taideteos, niin meidän ei itse asiassa tarvitse tietää siitä taiteen tekijästä oikeastaan mitään. Ja sitten meillä on tämmöinen analyysi, joka lähtee puhtaasti siitä teoksesta, teoksen omilla ehdoilla. Ja tämä tapa tulkita taidetta on vähän samanlaista kuin se, mitä Jack Derrida tekee silloin, kun hän analysoi tekstejä, esimerkiksi kirjallisuutta. Eli hän näkee, että teos on ymmärrettävä teoksen itsensä sen sisäisen logiikan kautta. Ja tästä syntyy aika vaikea vuoropuhelu. Ja joku voikin sanoa, että on aika hupaisaa, että miten sosiaalista se taide on. Mutta jollakulla on niin sanotusti sanottavaa, ja sitten häntä niin sanotusti halutaan kuunnella. Ja toki tässä on aika selvää, että monissa tilanteissa aika paljon on väliä sillä, että kuka sanoo, paitsi että mitä teknisesti sanoo ulos. Ja tämä on luonnollisesti normaalia myöskin ihan puheessa, eli sanotaan näin, että jos minulla on joku miespuoleinen kaveri, ja sitten hänen vaimonsa sanoo hänelle, että minä rakastan sinua, niin se sama teksti on hyvin eri sisältöinen kuin jos minä menen sen hänelle sanomaan. Ja siinä tulee hiukkaisen eri fiilikset, ja nämä hiukkaisen eri fiilikset tarkoittavat, että sillä sanojalla on aika paljon väliä. Tietenkin laajemmin ei me voida analysoida taidetta edes konsepteina, jos meillä ei ole käsitystä esimerkiksi sen ajan kulttuurista ja muusta. Eli esimerkiksi iso osa renessanssitaiteesta on sellaista, että niihin tarvitaan taidehistorioitsijoita, jotka osaavat kertoa niistä taideteoksista, että mitä joku yksityiskohta esimerkiksi symbolisoi sen ajan kulttuureissa ja näin edespäin. Ja tämä muistuttaa siitä, että kun normaali ihminen katsoo taideteosta ja sanoo, että oi kun se on kaunis, niin tosiasiassa takana saattaa olla se, että hän ei erota oikeaa taidetta niin sanotusta kitschistä. Mutta tätähän tietysti ei saa sanoa. Osa näkee, että kitsch on vaan tällainen pömpöösien omia itsetyytyväisiä pierujaan haistelevien snobien halventava termi siitä, että jokin taide niin sanotusti kelpaa myös tavallisille ihmisille. Älkää minulta kysykö. Minä olen niitä ihmisiä, joille esimerkiksi aika iso osa klassisesta arvostettavasta taiteesta vaikuttaisi olevan lähinnä sitä, että jollakulla on ollut jonkinnäköisiä erinäköisiä kinkifetissejä ja ne on halunnut sitten siitä jonkinnäköistä pehmopornoa. Ja taide on ollut semmoista, että ne on voinut tilata sen, ne on voinut laittaa sen seinälle, ne on voinut kutsua kristittyjä kyläilemään. Nämä kristityt vieraat näkee sen kaiken ja siitä ei silti tule mainetappiota. Aika kova kombo. Paljon on tarvetta ostaa tällaista. Ja tästähän me hyvin pääsemmekin tämmöiseen hauskaan pieneen videoon, jonka katsoin. Sen perusviesti on vähän eri asia kuin se, mihin nyt tässä keskityn. Eli siinä nostettiin esiin se, että tämmöinen Prager U-niminen konservatiivinen poliittinen kanava on hyvin monesti ottanut kantaa postmoderniin taiteeseen. Ja tällä on tavallaan tällaisia tiettyjä talking pointteja. Ja sitten nämä täsmälleen samat talking pointit löytyvät tämmöisen, sanotaanko striimaaja, Pingwinchin käsittelystä. Ja tässä mielenkiintoista on tietenkin se, että kaikki, jotka on Pingwinchia seurannut, niin tietää, että se on semmoinen chillikaveri, vähän semmoinen
surf-tyydin oloinen Veikko. Ja hän sanotaan ei varmasti ole mikään Prager Uun suurkuluttaja tai on mitään sellaista alakulttuuria, joka olisi voimakkaasti kytköksissä näihin ajatuksiin, mutta ne talking pointit hänellä on silti. Ja tää on hyvä muistutus siitä, miten esimerkiksi avaruusolentokeskusteluissa tosi moni aina selittää, että niin, mutta kun ei meillä ole edes televisiota ja meidän perheessämme ei ole koskaan juteltu mistään humanoideista. Ne olettaa, että ihmiset elää jossain tynnyrissä. Tosiasia vaan on, että me eletään semmoisessa maailmassa, missä tällaiset talking pointit kiertää esimerkiksi somen kautta. Ne menettää sen alkuperänsä ja sen takia, kun sä esimerkiksi löydät jonkun tyypin, joka luetteloi 10 suosituinta sen hetken ultranatsien talking pointtia, niin se kaveri ei koe olevansa natsia. Hän ei näe, että hänellä on mitään kytköksiä natseihin. Ja hän on puoliksi oikeassa. Ja jotenkin tämä vaatii ehkä jo jonkin asteessa tämmöistä sivistyneisyyttä, kun kohtaa näitä ihmisiä, koska ne on silti natsien talking pointteja. Ja me päästään tavallaan avaamaan tästä sitä, että minkä näköisiä taidenäkemyksiä ihmisillä on. Tämä on tärkeää, koska sanotaan näin, että mulla on vähän semmoinen olo, että kun mä kuuntelen jotain Pinguinchia, niin hänen kanssaan hyvin nopeasti saisi aikaan sellaisia tilanteita, jossa hän varmasti sanoisi, että hän ei koskaan ole tullut ajatelleeksi tämmöisiä juttuja. Ja sitten jossain vaiheessa siinä tulee vähän semmoinen olo, että ootko sä edes ajatellut niitä juttuja, mitä sä ajattelet. Ja tämä ei ole sisäinen ristiriita, tämä kuulostaa järkevältä. Tämä on itse asiassa osana tämmöistä kulttuurihistorian tallennusta. Älkäämme unohtako kreationismidebatteja. Tämä taidekysymys on varmaan sovelias aloittaa rahasta, koska sehän on aina se, kun ylevä henkilö lähtee katsomaan tämmöisiä taideasioita, niin se on aina se lompakko ensin. Ja Pinguins tiivisti varmasti jotain tällaisia yleisiä näkökantoja siihen, kun hän totesi, että ei häntä harmita yhtään, jos joku Jackson Pollock tiputtelee jotain maalia jollekin kankaalle, vaan ongelmana on se hinta, jolla nämä taideteokset myydään. Ja tämä on hirvittävän mielenkiintoinen kysymys, koska yleisesti ottaenhan pintapuolisesti aina puhutaan siitä, että on hyvää taidetta ja on huonoa taidetta. Mutta loppujen lopuksi kysymys menee siihen, että puhutaan, että onko se ylihinnoiteltua vai alihinnoiteltua. Ja me ruvetaan tässä vaiheessa tajuamaan, mitä vittua. Ja ennen kaikkea mitä helvettiä, koska siis me eletään oikeistolaisessa vapaakaupan maailmassa, jossa kysyntä ja tarjonta määrää asioiden hinnan ja se hinta on niiden arvo. Ja silloin jos joku pyytää jotain summaa, niin luonnollisesti kysymys on vaan siitä, että suostuuko joku sen maksamaan ja sen arvo voi määrittää tällä tavalla. Ja joskus tämä luonnollisesti on mutkikasta niin kuin vapaassa markkinataloudessa aina. Eli esimerkiksi jokainen tietää, että kyllä minut saa kuuntelemaan esimerkiksi uskonnollista julistamista 1500 euroa tunti. Se on mun taksani. Kyllä tämä objektiivisesti on se minun aikani arvo, riippumatta siitä, että mitä hyötyä ihmiset kokenevat tästä minun kuuntelustani ja analyysistäni saavansa. Itse koen, että hinta on tarkoituksella ylihinnoitettu sellaiseksi, että kukaan sitä nyt ei terveesti ryhdy maksamaan, mutta samanaikaisesti se on sen suuruinen, että jokainen ihminen tietää, että siinä on se optio. Mä en sanonut, että 1 000 000 euroa tunti. 1500 euroa on jonkinnäköinen objektiivinen mitta siitä kärsimyksestä, joka mulle tulee siitä, että mä kulutan aikaa kuunnellen tuttuja klassikkoargumentteja Jumalan olemassaolon puolesta tai jotain muuta tällaista. Eli kyllä ja ei. Onko tämä hinta naurettava? Kind of is. Mutta samanaikaisesti tämä avaa sen ongelma-avenue, mikä näkyy siinäkin, että kun Pinguinsin esimerkkejä käytiin sinne läpi siinä videossa, niin se valittaa siitä, että mitä hintoja niistä pyydetään. Mutta moni niistä on semmosia, että ei kukaan niitä oikeasti ostanut ja maksanut. Ja tämä on aika mielenkiintoinen asia, että hän tavallaan turhautuu siitä, että joku tiputtelee maalia ja sitten kukaan ei osta sitä. Ja sitten on vähän silleen mitä helvettiä.
Ja pahintahan tässä oikeastaan on se, että Penguin siinä videossa disauttelee monia tällaisia installaatioita, jotka on pistetty johonkin paikkaan. Niitä ei teknisesti voida myydä. Ne ei ole teknisesti edes myynnissä. Ja tavallaan se, että niistä nyt pyydetään naurettavia hintoja, niin kuin mitä helvettiä, ei niitä ole edes tarkoitettu myyntiin. Ja jos me ruvetaan tajuamaan, että hetkinen, silloin tällainen argumentti siitä, että niitä myydään ylihintaan, joka ei niin kuin päde siihen käytäntöön, jolloin kysymys on siitä, että miten asia koetaan, ei se, miten asia on. Ja tästä on oikeastaan hyvä jatkaa eteenpäin, koska tämä kysymys tavallaan menee siihen, että tässä on tällainen yleinen teema, joka ehkä vahviten näkyy näissä talousasioissa. Eli kun moni moittii postmodernia taidetta, niin ne moittii sitä joskus ihan asiallisesti esimerkiksi sitä kautta, että postmodernia taidetta käytetään rahanpesussa ja muussa tällaisessa ihmeverokikkailussa ja muussa erittäin asiattomassa, mikä on totta. Mutta samanaikaisesti tämä tapahtuu myöskin ja varsinkin klassisella taiteella, jossa ihmiset ostaa klassikoteoksia ja laittaa niitä sitten johonkin holveihin homehtumaan. Kukaan ei edes katso niitä. Ja ideana on just se, että ne on siellä tallessa ja niistä odotetaan se, että niistä saa paremman tuoton tulevaisuudessa ja muuta. Mikä käy postmodernilla taiteella ihan samalla tavalla. Et mitä väliä sillä sen taulun sisällöllä itse asiassa on siinä vaiheessa, jos puhutaan vaan siitä, että minkä näköinen rahan arvofutuuri nähdään tällaisille teoksille, joita kukaan ei edes katso. Ja sitten me ruvetaan avaamaan, että tässä on semmoinen ajatus siitä, että klassisella taiteella voi olla myös oikea arvo ja sitten postmodernilla taiteella ei. Ja me huomataan, että tällöin tämä rahan arvokysymys on vähän tämmöinen kehäpäätelmä, että on päätetty, että se ei ole arvokasta, jolloin kaikki hinnat siitä ovat ylihintoja ja sen huomaa välittömästi, kun sä lähdet niinku katsoa yksityiskohtia. Et jos Penguinsia ei haittaa se, että joku Jackson Pollock tiputtelee maalia kankaalle, niin minkä vitun takia se pahastuu siitä, jos joku tiputtaa maalia kankaalle? Et just se talousasia, jos ne ei ole esimerkiksi myynnissä nämä teokset, niin miksi ne vituttaa sitä niin kovaa? Tämä on mielenkiintoinen kysymys. Ja tämä oikeastaan avaakin aika paljon, koska kun me katsotaan sitä, että millä tavalla postmodernia taidetta usein kritisoidaan, niin se on ensinnäkin argumentti siitä, että lapsikin ja voisi tehdä ja minäkin voisin tehdä tuon ja näin edespäin, mutta sitten ne ei kuitenkaan mene ja tee, mikä niinku kertoo siitä, what the fuck. Et jos se nyt on niin hirveän helppoa, niin miksi et mene ja toteuta? Ja tää on vähän surullistakin, koska no tossa Penguinsin videossakin se sanoi itse, että häntä huvittaisi semmonen ajatus, että hän tekisi tämmösiä postmoderneja taideteoksia ja yrittäisi saada niitä sitten kaupaksi isolla rahalla taidemarkkinoille. Et pseudonyymi vaan päälle ja menoks vaan ja tämmönen sokavointi. Mä oon silleen, go and try. Go and fucking try. Et tuu takaisin sit kun oot kuittien kanssa käsillä. Ja tää näkyykin tavallaan siinä, että Prager-ulahan on ollut näitä samoja argumentteja. Ne on yrittänyt tehdä niitä vähän silleen niin kuin kengännauhaviritelmä tyylisesti. Et ne on antanut 7-vuotiaiden lasten tehdä piirroksia ja sit ne on ite vääntänyt jotain maalia paperille. Ja sit ne on silleen, että menemme kadulle ja kysymme, että onko taiteessa kysymys vain jostain tunteen ilmaisusta ja onko kaikki taide arvokasta sitä kautta. Vai onko taiteelle jotkut objektiiviset kriteerit. Ja sit kun sä kuuntelet niitä ihmisiä, niin sä huomaat sen, että ne voi yrittää arvailla, että mitä siinä teoksissa saattaa olla, mutta ne ei ole mitenkään erityisen vaikuttuneita. Ja yhtään niistä teoksista ei myydä huippuhinnoilla. Ja ennen kaikkea, kun sä katot niitä teoksia, niin sä huomaat sen, että ne vaan sanoo, että hei, kuka tahansa pystyy tekemään Jackson Pollockin. Nope! Samaa laatua ole, nuo ei. Ja sen näkee jo ihan vaan niin kuin vittu kattomalla, niin kuin amatöörikin. Amatööri pystyy erottamaan noista kahdesta kuvasta arvaamaan, että kumpi on Jackson Pollock ja kumpi on satunnainen kyhäelmä. Ja ihan varmasti voin sanoa, että jos me otetaan random ihmisiä kadulta ja annetaan niille iso kangas ja sanotaan, että roiskikaa tuohon tuommoinen Pollock-taideteos omasta päästä nyt. Ja sitten ne laitetaan rinnakkain Pollockin teosten kanssa ja sitten laitetaan arviointiin semmoisia ihmisiä, jotka ei tunne postmodernia taidetta. Niin kyllä suuri osa ihmisistä sanoo, että ne Pollockit on hienompia. Niissä ei ole konseptuaalista sisältöä, mutta ne on esteettisesti hyvin mielenkiintoisia. Ja tää on semmonen asia,
mihin voidaan laittaa vittu aivotutkimusta päälle. Että tavallaan se esteettinen juttu, mikä sieltä nousee, niin on oma juttunsa. Mutta mun mielestä on hauska, koska nyt tää postmodernin niin vähän vaivaa nähty juttu nousee aika vahvasti tän AI Art-kysymyksen kanssa esiin, että jos sä otat tällaisen keskivertoisen prompterin, niin nehän yleisesti ottaen näkee, että ne tuottaa hyvää taidetta niillä prompteilla, ja ne samat ihmiset saattaa dissata postmodernia taidetta hyvinkin voimakkaasti. Ja se sävy, mikä siellä nousee, on just se, että jos joku tyyppi myy jotain postmodernia taidetta kadulla ja sitten ostajalle tarjotaan tällainen säikky sieltä, tää on itse asiassa 7-vuotiaan piirtämä, mikä on ainakin mun silmissä, se arvo saattaa nousta, kun siitä tulee herttaisempi heti. Niin. Eihän siitä mitään tule. Et me niin kuin nähdään, että niillä on se ajatus siitä, että sillä teoksella on joku semmoinen arvottomuus lähtökohtaisesti. Ja jotenkin se niin kuin nouseekin siihen, että jos joku kehuu postmodernia taidetta ja haukkuu kitsiä, niin sitä pidetään hirveän pretensous, eli se on niin kuin teeskentelevää. Mutta sitten ne itse saattaa olla ihan niin kuin helvetin pretensous ja selittää jostain objektiivisista platonisista hyveistä jossain krististeologisessa maailmankuvassa, missä hyvyys, totuus ja kauneus on objektiivisia ja lähtöisiä Jumalasta ja miten taiteilija on yhteydessä Jumalaa ja kaikkea tämmöistä ihmeellistä pseudopaskaa. Ja sä niin kuin rupeat huomaamaan, että hetkinen, kuka tässä on pretensous ja miksi? Ja sitten me niin kuin tajutaan, että nämä tyypit vihaa instituutioita. Eli kun meillä on se prompteri, joka ei suinkaan muuta mieltään siitä, että hänen näkemänsä AI-kuva on paska, vaan sen takia, että joku sanoo, että mä käytin siihen 3 minuuttia aikaa. Tai jos meillä on joku tämmönen kaveri, joka sanoo, että niin 7-vuotias promptasta, niin ei niiden argumentit tavallaan muutu siihen, että AI-taide ei ole taidetta. Ihan samalla tavalla, kun ei se voi vaikuttaa tuohon postmoderniinkaan. Että just niillä on se ajatus siitä, että taide on objektiivista, ja jotenkin siinä on aina niillä mukana sellainen ajatus, että ei, taide, sä vaan katsot sen taiteen, ja siinä ei ole mitään tällaista henkilökohtaista ja subjektiivista. Että se ajatus, että siinä on sellainen objektiivinen hyvyys. Mut sit heti ensimmäisessä välissä, missä ne voi, niin nehän nostaa esiin ne kaikki argumentit just siitä, että lapsi, minä, niin kuin vähentääkö se sen taiteen arvoa, jos sen tekijä on lapsi, jos on sama kuva. Ja nämä tietenkin tiivistyy vahvasti näissä AI-kuvissa. Ja se henki tavallaan onkin just se, että ne näkee, että vääränlaiset ihmiset ja se niin sanottu paha eliitti kannattaa postmodernia taidetta, joten se on väärin. Kun taas sitten he itse ovat juurevia ja siksi heidän taidenäkemyksensä on objektiivinen totuus. Ja tavallaan tämä jännite kulkee läpi kaiken, koska tämä on oikeastaan ainut, millä sä voit selittää tämän kaiken. Koska no, me tiedetään se, että vaivan näkö tai taito ei välttämättä ole se, mikä kuvaa tosi monia semmosia taiteilijoita, joista nämä kaverit tykkää. Puhutaan itse vähän siitä taiteesta, mistä nämä tykkää. Ja musta aika kiinnostavaa onkin se, että Penguins puolustaa kovasti tämmöistä yhtä kuuluisaa kitsch-taiteilijaa, joka on tehnyt tämmöisiä, sanotaanko, karkkisävyisiä teoksia, jotka sopii hyvin palapeleihin. Ja kun tätä on sitten moitittu kitsiksi, niin hän näkee, että se on hirveän tämmöistä teeskenteleväistä. Että ne kuvaa hyvin jotain asioita ja muuta. Nämä on tosi tärkeä nostaa esiin, koska kun me katsotaan postmodernia taidetta, niin se ajatus on just se, että niitä tehdään niin vähällä vaivalla ja siellä on joku tämmöinen kaupallinen ideaali, että tuotetaan rahaa rahan tuoton vuoksi ja ratsastetaan jollain hypellä ja epäreilusti hankitaan rahaa, että saadaan ihmiset maksamaan sun työstä jotain summia. Ja se on epäreilua. Mutta just tää kyseinen kitsch-taiteilija on tunnettu siitä, että se seurasi niitä vitun teoksia koko aika. Ei se nähnyt niihin paljon vaivaa. Ne ei ole mekaanisesti vaikeasti tehtävissä. Ja Bob Ross, josta pidän, niin on itseasiassa malliesimerkki siitä, miten no, se tekee ne sen taulut sille, että sä katot niitä, kun se tekee niitä tauluja. Ja se opettaa samalla, mitä sä voit tehdä samanlaisia. Ne eivät ole teknisesti mitenkään supermega vaikeita.
Oporos on hyvä, jos sun pitää opetella maalaamaan maisemia, koska se niinku kertoo, miten sä pystyt tekemään sen yksinkertaisesti. Se on helppoa. Tässä vaiheessa me voidaan jopa sanoa, että niinku Bobrossin teokset näyttää, että niihin ei ole sitoutunut paljon työaikaa ja ne ei itse asiassa ole teknisesti mitenkään mega vaikeita. Ja tavallaan nämä on ne argumentit, joilla postmodernista taiteesta poistetaan arvo. Ja tämä tavallaan meneekin siihen, että oikeasti kysymys ei ole siitä, että miten vaikeaa jonkun tekeminen on. Usein se, joka arvioi, että miten työläs joku postmoderni teos on tehdä, niin ei ne ole itse koskaan maalannut mitään. Ei niillä ole mitään käsitystä, kuinka monta tuntia tähän on sitoutunut työaikaa tai jotain muuta marksilaista. Se on muuten hauska, se on marksilaista. Ja jossain määrin postmoderni taidekritiikki on läpeensä marksilaista, mikä on jossain määrin asiaan kuuluva tästä myöhemmin. Mutta kun ne katsoo niitä juttuja, niin se on lähinnä se, että näyttääkö se kivalta. Että tuleeko siitä hyvä fiilis, kun sä katsoo, että onko se kaunis. Ja sitten ne näkee, että esittääkö se jotain. Ja se tavallaan menee siihen, että aika monella onkin se ajatus, että valokuvataide syvästi haastoi kuvataidetta. No se haastoi kuvataidetta just siltä osiolta, missä semmoinen tarkka muotokuva valokuvamaisesti niin oli tärkeä. Ja me niinku huomataan, että se korvautui tällaisella teknisellä jutulla. Ja me voidaan sanoa, että jos se on hirveän helposti tekniseksi siirrettävissä, niin onko se välttämättä se oleellisin osa siitä taiteesta? Että jos kone voi sen tehdä, niin onko se niinku taidetta? Ihan validi kysymys varsinkin näin AI-taiteen kohdalla kysyä. Se ei ole mitenkään yksinkertainen, enkä väitänyt tässä siihen mitään suurta vastausta antavani. Mutta mielenkiintoisia asioita tästä huomaa silti nimenomaan siinä, että postmodernin taiteen kritiikki on näin syvästi jännitteistä. Joku voisi jopa sanoa, että sisäisesti ristiriitasta ja ideologisesti outoa. Mutta tosiasiassa se johtuu vaan siitä, että nämä tyypit toistaa tämmöisiä ensikokemuksia, mikä niille tulee, kun ne katsoo jotain teosta ilman taitoja, kykyjä tai tietoja. Ja sitten ne niin kun toistaa niitä ja ne on kuullut niitä mielipiteitä ja ne jotenkin kiteyttää niiden ydinkokemusta siitä taiteen katsomisesta. Ja se herättää miettimään jotenkin sympaattisesti näitä ihmisiä, koska nämä ihmiset ei tavallaan ole ajatellut edes niitä ajatuksia, joita ne on ajatellut. Ja tämä osittain tiivistyykin siihen, että kun ihmisille tavallaan puhutaan postmodernista taiteesta, niin näissä kritiikeissä aina toistuu muutamat vakionimet. Itse otin nyt Jackson Pollockin, koska mun mielestä on hyvä teemattaa nämä videot jollain tämmöisellä viitekehyksellä. Mutta ne esimerkit kaikissa postmodernikritiikeissä on tosi rajattuja. Että siellä nousee aina se, kun teipataan banaaniseinä ja joku sen syö. Mä oon silleen, se on performanssi ja niin kuin end of discussion. Ja niin kun sä rupeat katsomaan, että ne näkee, näyttää, että toi on ihan hirveetä, siellä lapioidaan jotain paskaa jonkun päällä ja sit se on niin kuin mistä valitetaan ja muuta. Niin sit sä nouset siihen, että nää niin kuin ajattelee oikeesti, että ne on tuominnut koko taiteen lajityypin. Sillä, että niillä on mielessä muutama tollanen malliesimerkki, jota ne hokee toisille. Ja sitten ne niin kuin ajattelee, että tässä on niin kuin kaikki postmodernismi. Ja se näkyy joskus, kun ne valittaa siitä, että toi ja toi taiteilija, niin se ei varmaan osaa kasvoja piirtää sen jälkeen, kun ensin puhunut Bob Rossista, joka tunnetusti ei piirtänyt kasvoja, koska ne on vaikeita. Ja se tunnustikin sen. Honest guy, I like it. Ja kun me niin kuin katsotaan näitä, niin me muistetaan, että aika moni taidehistorioitsija pystyy niin kuin läimimään esimerkiksi jonkun kuuluisan taiteilijan koko sen portfolion, mitä sillä on. Niin sä rupeat huomaamaan, että hyvin harvassa on sellainen taiteilija, joka on pelkästään postmodernista taiteesta aloittanut 15-vuotiaana ja sillä ei ole takana mitään piirustelmia ihmisistä tai muista. Ja just se, tuo ei varmasti osaa naamaakaan piirtää edes, jos käsketään. Niin, it's a claim. It's falsifiable claim, it's falsified claim! Fuck you! Ja tämä on tavallaan siis hauskaa, koska kun me mietitään, miten ihmisten taidekäsitykset ja taiteen tekeminen muuttuu, niin me voidaan ottaa Helen Sjärvbäck, joka selkeästi on aikaisemmin piirtänyt sellaisia muotokuvia, jotka kiinnostavat ja kiehtovat klassisesti sivistyneitä ihmisiä. Ja sitten, what the fuck happened to you? Those were bad years. Yeah. Ja tämä on mielenkiintoinen asia, koska tämä näyttää sen, että
niillä on mielikuva, joka koostuu muutamista yksittäistapauksista, ja se on vähän semmoinen, ettei ne suostu hyväksymään tuommoista kritiikkiä missään muussakaan asiassa. Eli heti siinä vaiheessa, jos jossain tapahtuu joku äärioikeistolainen väkivallan teko, niin nämä kaverit on heti silleen, se on yksittäistapaus, josta ei voi yleistä. Mistä sit yleistätte jostain Jackson Pollockista? Why you do that? Why? Ja sit me aletaan ymmärtää aika paljon enemmän. Eli se ajatus on just siinä, että kun heillä on sellainen ajatus siitä, että taiteen pitää esittää jotain, niin ne ei kykene arvostamaan mitään, mikä on sen ulkopuolella. Ja tää on tosi rajoittunutta. Ja osittain tää rajoittuneisuus näkyy jopa siinä, että kun me aloitettiin siitä, että puhuttiin rahasta, niin se monetäärinen puoli tuntuu olevan ainakin emotionaalisella tasolla näille ihmisille tärkeä, ja se talousraivo nousee esiin myös semmoisissa tapauksissa, missä se talousraivo olisi tosi naurettava, eli malli just installaatiot, joita ei edes myydä ja kaikkea tällaista. Että niinku, what's the harm? Että mistä toi raivo? Ja me aletaan tässä vaiheessa ymmärtää, että kun se ajatus ei vastaa sitä niiden mielikuvaa, niin ei kykene ymmärtämään, että sen ulkopuolellakin on jotain. Ja tästä itse asiassa hyvä asia on just se, että jos sä menet sinne kadulle, ja sit sä väännät niitä 7-vuotiaan piirustuksia sinne kadulle, ja sit sä kysyt ihmisiltä, että onko taiteella mikä arvo ja mikä on taiteen rooli, ja muiden ne sanoo, että taide on itse kunkin omaa itseilmaisua. Niin se kakara, se 7-vuotias, niin ei sillä nyt välttämättä taloudellista arvoa ole, että sä saat siitä hirveästi rahaa siitä sen piirruksesta. Mutta se on sen ilmaisua. Se on sen 7-vuotiaan rehellistä ilmaisua. Ja jos sulla on lapsi tai joku sukulaislapsi, niin nehän voi olla tosi kivoja, ne tulee sen piirustuksen kanssa. Ja mitä sä teet sille piirustukselle? Sanoitko sä, tää on objektiivisen taidekäsityksen mukaan paskaa, vai ootko sä iloinen siitä, että sä saat sen kuvan, kun se on nähnyt vaivaa ja intoillut sen kuvan kanssa, ja sit sä laitat sen jääkaapin oveen, ja sit sulla tulee hyvä fiilis siitä kuvasta, koska se on siltä tietyltä ihmiseltä se tietty viesti. Ja sit niinku joku tulee kysymään, että niin se hintalappu, mikä vitun hinta? Fuck you, ihminen! Jos sä niin näet, että ainut asia, millä sä mittaat sen, että onko taiteella arvoa, on se, että olisitko valmis maksamaan tästä sitten 10 000 tai saman verran kuin Pablo Picassosta, niin sä oot selkeästi niin kuollut ihminen, että sulla ei ole henkisesti mitään tilaa sanoa, että mikä on taidetta tai ei ole taidetta. Koska niin kuin toi on samaksi, että kysyisit psykopaatilta empatiasta. Nytkö nää häpänä? Ja tässä mä haluan korostaa sitä, että vaikka sä hylkäisitkin tällaiset subjektiiviset ja henkilökohtaiset tunnearvot ja muut, ja sä puhuisit pelkästään rahasta, niin siitä huolimatta meidän täytyy miettiä sitä, että mikä on niinku sell out ja mikä on se konteksti, missä se teos on tehty. Kaikki tietää jo sen, että jotain renessanssitaidetta, niin et sä sitä pysty arvostamaan kitsiä ylempänä, jos sä et ymmärrä, että missä kontekstissa se on tehty ja kelle se on tilattu ja mitä kaikkea siihen on laitettu, siihen taideteoksia, mitä se merkitsee ja mitä symboliikkaa siinä on ja kaikkea muuta tällaista. Koska muuten se menee vaan just siihen, että sen täytyy olla taidetta, koska siinä patsaassa näkyy verisuonet käsissä. Että kato, miten tarkkaa työtä, jolloin me päästään siihen, että ainut kriteeri on fotorealismi. Joka on silleen, että okei, good luck with that. Että pääsette kehäisesti eteenpäin näiden teidän argumenttien kanssa hirveän voimakkaasti sitten, että postmoderni taide ei ole arvokasta, koska se ei ole taidetta, ja se ei ole taidetta, koska ainoastaan fotorealismi on taidetta, ja postmodernismi ei ole fotorealismia, ja sitten me ruvetaan huomaamaan, että ne niin kuin määrittelee vaan sen asian sen tavallaan kuvan kautta. Ja konteksteja miettiessä kielellisellä puolella, on jossain määrin mennyt jopa nasuleiden läpi. Niin että jos sä seuraat suomalaiset äärioikeistoa, niin sieltä löytyy ihan vinkkejä veijareita seasta. Ja osa niistä on semmosia, että ne on ollut mullakin niinku kaveripiirissä sen takia, että ne on tykännyt tällaista kaverit kuin Daniel Harms, joka oli, sanotaanko, hyvin kommunismivastainen kaveri Neuvostoliitossa. Hän oli absurdisti, ihan mahtavaa sisältöä teki.
Ja kun sä niinku luet niitä sen novelleja, niin ne ei teknisesti ottaen ole realismia ja käy järkeen. Ja se on tarkoituksellista, koska kun me mietitään, että mitä kommunistit vaati, niin se oli just se, että taiteen on oltava realistista ja sen on tuettava tätä tiettyä viestiä. Ja siinä täytyy olla tavallaan se semmoinen idea siitä, että mitä se neuvosto on niin kuin parhaimmillaan. Ja sitten sen täytyy kuvata sitä niin, että ne ihmiset on kauniita ja yleviä. Ja sitten tuli kitsiä. Ne tuotti hirveätä kitsch-poliittista viestintäpaskaa. Just semmoista, missä se realismi siitä ideaalista oli kaikki. Eli tämä oli käytännössä sama, mitä kristityt on tehnyt. Että suuri osa tämmöisestä Pragerun arvostamassa taiteesta, niin sillä ei ole oikeasti mitään kauhean syvää sisältöarvoa, että se on kitsiä, joka tukee sitä niiden omaa ideologiaa, ja se on arvokasta, koska se ideologia on arvokasta, eli arvo ei tule siitä taiteesta, vaan siitä viestistä niin sanotusti. Kun se tukee ja puolustaa Jeesusta, niin tämän täytyy olla tärkeä taideteos, koska se asia on tärkeä, että hän sinä nyt Jeesusta vihaa. Ja tämä kävi nimenomaan Neuvostoliitossa, mutta ilman Jeesusta. Siellä aika moni asia tuntui käyvän just silleen. Ja me niin kuin ymmärretään se, että jos sulla on ympäröivä kulttuuri, joka sanoo, että taiteen on oltava realistista, niin siinä kontekstissa on ihan vitun tärkeää ymmärtää, että sulla tulee joku Daniel Harm siellä, joka kertoo silleen, että minäpäs nyt tässä unohdin, että kumpi on ensin 6 vai 7. Ja sitten me tajutaan, Jackson Pollock toimi kylmän sodan aikaan. Jackson Pollock sai Yhdysvaltain hallinnolta rahoitusta siihen sen taiteen tekemiseen. Valtio tuki sitä, koska se oli ideologinen viesti siitä, että niiden vastapuolella jotkut kommarit, jotka sanoivat, että hyvän taiteen on oltava realistista ja kaunista ja ylevöittävää. Ja sitten sieltä tulee joku Jackson Pollock ja sanoi, fuck you, that's the fucking message. Ja nyt kysymys menee siihen, että vihaatteko te kommunismia? I'm kind of not lying. Tämä on mahtavaa. Ja sitten kun me ruvetaan miettimään, että kun me katsotaan niin kuin postmodernin taiteen kritiikki, niin kyllä se on pakko sitouttaa myös siihen talouskeskusteluun. On hyvä lopettaa talouteen, kun siitä kerran aloittaisi. Nimittäin kun Penguinsista on tosi sellainen pretensous moittia kitsch-taidetta tai ja kehua postmodernia taidetta molempia, niin me nähdään, että hänellä on tällainen statusajattelu, että on tavallaan ne väärät ihmiset siellä eliitissä, jotka tekee typeriä asioita, koska ne ei ole tolkkuja ja ne on vääriä ihmisiä. Ja jossain määrin se lähtee just siitä, että väärät ihmiset tykkää tosta, joten se on paska. Niin siinä on tämmöinen tietty anti-autoritäärinen asenne, jota en voi kuin jossain määrin niin kuin sympata. Symppaankin itse asiassa Penguinsia aika runsaasti, se on hauska kaveri. Tässä ihan selvästi nyt ollaan erimielisiä asiasta, minä tykkään hänestä henkilönä. Hän todennäköisesti ei pitäisi minusta ihmisenä, mutta hän ei tiedä minua, eikä hänen tarvitsekaan, en ole kuuluisuus. Ja kun me niin kuin katsotaan tätä lähtöasetelmaa, niin sehän on punk-piireistä tuttu. Ja tässä minulla on pakko nostaa semmoinen sana esiin kuin Green Day, ja mä tiedän, että jostain löytyy välittömästi punkkareita, jolla lähtee liikkuvat taakse. Siis en puhu käsiaseesta, vaan peeniksestä. Ja se henki johtuu just siitä, että Green Day pidetään niissä piireissä jossain määrin tämmöisenä sell-outtina. Ja mä itse olen tästä vähän erimielinen, koska joo, mä ymmärrän sen, että punk on niin kuin vastakulttuuri, ja sit jos olet populaarikulttuuri, niin siinä on aika helvetinmoinen jännite. Mut mä näen sen, että jos olet sell-out, niin se tarkoittaa sitä, että sä yrität tehdä semmoista taidetta, joka menee kaupaksi. Eli sä jätät vaikka Voken sisällön tekemättä sen takia, että tulee boikotti, jos teet jotain toista. Eli tavallaan se ajatus on just se, että sä oot sell out siinä vaiheessa, kun sun rupeaa kiinnostamaan se demokratia ihan vitusti. Ja tää tietysti näyttää ehkä osittain sen, että itse olen pyrkinyt pitämään esimerkiksi tämän kanavan seuraajamäärät erittäin rajattuna. Että mä en halua seuraajamääriä, koska mä en halua olla kiinnostunut siitä, että mitä mun jotkut seuraajat haluaa muuta, tai odottaa muuta, tai jotain tällaista. Ja tää asetelma on myös mielenkiintoinen, koska mun mielestä siis Green Day, se ei ollut mikään sell out, ne teki aina sellaista musiikkia, mitä ne halusi tehdä. Ne ei muokannut sitä, se vaan sattui menemään kaupaksi. Mut mä oon vähän sitä mieltä, että se ei ollut punkkia missään vaiheessa sanan täydessä mielessä. Et se oli vähän pop alusta lähtien, ja sen takia se meni kaupaksi. Eli se näkökulma ei ole se, että ne on sell out, vaan se kysymys on se, että ne ei missään vaiheessa oikein ollut täysiä punkkareita.
Ja loppuun on tietenkin oleellista vähän sen verran paljastaa omia kortteja, että itse tykkään, että taiteen pitää olla konseptuaalista ja siinä mielessä, jos taiteen tekijöillä on joku idea, niin kuin niillä monesti on, niin niitä on aina kiva kuulla, koska ne jossain määrin niin kuin paljastaa sen, että mistä siinä taideteoksessa on kysymys. Ja samalla niitä kuunnellessa tulee sellainen fiilis, että nämä ihmiset oikeasti syvästi miettinyt sen sisällön ja tarkoituksen. Ja tämä poikkeaa tosi paljon esimerkiksi näistä AI-promptereista, jotka sitten tekee näitä videoita esimerkiksi. Et kun mä katson tämmöistä arviota, jossa kerrotaan sitten tämmöisestä uudesta hienosta videosta, joka on tehty tekoälyllä, niin kun sen teoksen tekijä kertoo, niin se on vaan silleen promptailin ja kivaa oli. Et ei siinä ihan hirveästi tiivisty mitään semmoista ajatusta siitä, että miten maailma makaa ja petaa. Mutta siitä huolimatta Jackson Pollockhan ei missään nimessä pidä sisällään minkäännäköistä tästä konseptuaalista sisältöä ja siinä mielessä se on mun silmissäni esteettistä, mutta tyhjä. Ja täsmälleen sama fiilis mulla tulee, kun mä katson kids-taidetta. Että jos mä otan jonkun, sanotaan Bob Rossin taideteoksen, niin mä en lähde kiistämään, että se on taidetta, koska mä en ole niitä kusipäitä, jotka kieltää taidearvoa edes kitsiltä täysin. Niin mikä se on se sanoma, minkä se Bob Ross haluaa sulle kertoa sillä taululla ja miten se taulu sen välittää? Sitten sä tajuat, että vittu ei. Bob Rossin koko arvo on siinä, että se on arts and crafts -kaveri, joka sanoo joy of painting, mene ja tee. Ja se tavallaan menee just siihen, että hei, nämä on helppoja asioita, kaikki voi tehdä niitä, sinäkin voit tehdä tällaisen. Se henki tavallaan ei ole se, että menettää taideluokan sen takia, että säkin voit tehdä sen, vaan se on se, että hei, säkin voit tehdä, kun sä vaan menet ulos ja teet. Ja tässä mielessä sekä Jackson Pollock että Bob Ross on mun silmissäni taiteellisesti aika tyhjä. Eli ne tekee esteettisesti kivoja teoksia, joissa on hyvin kaiken kattava ja läpitunkeva ja huutava viestin puute. Niissä ei ole sanomaa tai semmoista konseptuaalista sisältöä, niissä ei ole niin sanotusti ajatusta. Mutta silti mä arvioin korkeammalle Bob Rossin kuin Jackson Pollockin sen takia, että sen koko viesti on se, että mene ja tee. Joy of painting. Ja me päästään siihen, että se arvo saattaa oikeasti olla siinä, että itse kukin pääsee toteuttamaan itseään ja kokeilemaan ja säätämään ja joskus jopa epäonnistumaan. Ja tätä kaikkea ei voi mitata siinä, että tienaanko minä tässä nyt sitten 14 euroa tunnissa kyllä vai en. Ja tää on semmonen asia, mikä tietenkin liittyy moneen asiaan, kun me mietitään, että mikä on mielekästä ja mikä on järkevää. Niin meidän kulttuuri mittaa kaiken rahassa. Mut jossain vaiheessa tulee semmonen fiilis, että sä ehkä haluut olla semmosessa duunipaikassa esimerkiksi, missä se sun työnteko on mielekästä. Et esimerkiksi tällä hetkellä ei mun palkka niin mikään maailman paras on. Ei se kyllä maailman huonoinkaan ole. Olen ollut paikassa, jossa mä tiedän 10 siitä, mitä nykyään niin kirjaimellisesti. Mutta samanaikaisesti toi duuni on jännää ja mielekästä ja siitä mielessä se on just semmonen, että en mä vaihta sitä semmoiseen duunipaikkaan, mikä maksaisi mulle vaikka 3 kertaa enemmän. Et ei se riitä mulle. Et jos joku sanoo mulle, että tässä on sulle nyt tämmönen, pääs myymään akuankkaa ja me taataan, että sä saat 3 000 kuukaudessa jollain helvetillä, niin en mä lähtis tekemään, koska se olisi niin kauheeta se akuankan myyminen. Vaikka akuankasta tykkään lehtenä, niin sen myyminen olisi kauheeta. Kaikki me tiedetään se ero. Että se tuote on ihan ok, mutta se ajatus, että se puhelin myyt ihmisille keskellä päivää, niin siinä kysymys ei enää ole pelkästään siitä, että onko akuankka taidetta. Which it is! Go and read, ihminen. Ja mä en tiedä, mihin mä nyt haluan tiivistää tämän kaiken, mutta mä halusin loppuun vielä tehdä tämmöisen lopun jälkeisen paljastuksen sen takia, että se tuntui minusta erittäin tärkeältä ja relevantilta, vaikka se rikkokin ton videon kokonaisuuden. Et meillä on tavallaan semmonen sisältö, minkä mä halusin kertoa tälle videona, ja sit sen lisäksi mun oli pakko avautua. Sori.